Tervetuloa rakas käsikonsolipelien ystävä Pelipoika-ohjelman pariin. Minä olen Pelipoika Jarkko ja tämä on Pelipoika-ohjelma. Tällä kertaa meillä on vähän hardwarea, meillä on kenties vähän hardcorea. Nimittäin meillä on arvostelussa 3DSn aikuismaisin ja ehdottomasti pelattavin peli. Se on Resident Evil Revelations. It all started one year ago. Right there, Terra Grigia. How much time has passed, right? We can't let this virus contaminate the sea. The two are still on the case. Yes, sir. You two, just find out anything you can on Veltro. Everyone, you have your orders. Move into position. It just doesn't add up. We rise from the dead. Tervetuloa Gamerin studioon. Meidän piti kuvata tuttuun tyyliin Pelipoikaa ulkona, mutta siellä alkoi juuri tuiskuttaa sen verran, että en viitsinyt mun uutta kivaa hardware-laitetta alkaa siellä esittelemään, joten minä sitten ehdot, että otetaan tähän Gamerin studioon, kun kerran täällä ollaan kuvaamassa muutenkin hetken päästä gameria. Joten Pelipoika kiittää gameria sohvan lainasta. Kohta tontta tuohon lyssähtää ja aletaan sitten sitä ohjelmaa kuvaamaan, mutta nyt puhutaan tästä mainiosta pelistä Resident Evil Revelations. Tämän pelin takia mä olen vähän väsynyt, mä olen vähän kärttysä. Pelipoikahan ei tullut viime viikonloppuna ollenkaan, koska se oli se ilmoitettu juttu, että vähän harvemmin tehdään jaksoja, että pystyisin paremmin syventymään näihin peleihin. No, kävi miten kävi, ja meillä on tiukka aikataulu tällä hetkellä muun TV:llä, ja sitten kuitenkin satuin saamaan mutkien kautta Resident Evilin kotiini, ja viikonloppu menikin sitten aika lailla sitä pelatessa koko ajan, eli en pystynyt kyllä venyttämään tätä peliaikaa tarkoituksenmukaisesti ja syventyä kunnolla, vaan nyt oli kiire ja hosuin tämän mainion pelin läpi. Se ei kyllä kuitenkaan tuntunut mitenkään työlle tai ikävälle hommalle, koska Resident Evil Revelations osoittautui erittäin hyväksi peliksi 3DS-pelikirjastoon. Mä oon möllättänyt se jo aiemmin, ja tää on taas tätä jarkkomaista meininkiä, että mä oon pelannut elinaikanaani yhtä Resident Evil-peliä aiemmin, ja se on ihan ensimmäinen Resident Evil PlayStationilla, jos mä en ihan väärin asioita muista. Ja mulla on se Resident Evil 5 vieläkin muoveissa siellä kotona. Se on tarkoitus pelata ennen kuin 6 markkinoille pyyhältää, kuten traileria siitä tulikin jo markkinoille. Ei se mikään markkinoille, jos traileri tulee. Se on internetti, mistä niitä trailereita on. No mutta Resident Evil Revelations sijoittuu ajallisesti osien 4 ja 5 väliin. Tämä teitä varmasti kiinnostaa. Juoni kulkee Terra Grigia-nimisessä biokaupungissa, antiterroristijärjestöissä ja sitten näiden toisiinsa nivoutuvissa parissa tarinassa. Pelin tarinat lähtee liikkeelle Queen Zenobia-nimiseltä luksusristeilijältä, joka autiona seilailee pitkin välimerta. Siellä on Jill, hän on se aiemmista Resident Evil-peleistä tunnettu naishahmo, ja hänen parinsa Parker etsivät merkkejä Chris Redfieldistä ja uudesta tyttöisestä nimeltä Jessica. Kommunikaatio heihin on katkennut, joten pitää hän selvittää, mitä on tapahtunut. Taustalla häärii tosiaan myös Il Trevo-niminen bioterroristijärjestö, joka on ollut syyllinen Terra Grigia-nimisessä ekologisessa kaupungissa tapahtuneeseen iskuun aiemmin. Ja nyt näyttää siltä, että Il Trevo nostaa päätään. Chaptereittain etenevä tarina on mukavan TV-sarjamainen. About joka toinen chapteri liittyy Redfieldiin ja Jessican ja joka toinen sitten Jillian ja Parkerin. Miellyttävällä tavalla tämä avaa tarinaa ja mielenkiinto pysyy erittäin hyvin yllä. Mukavasti myös silleen tasolla Alan Wake-maiseen tyyliin. Kun vaikka jatkat peliä myöhemmin, niin peli kertoo silleen trailerin merkeissä, että niin previously on Resident Evil ja näyttää, mitä on tapahtunut, miten ollaan päästy tähän pisteeseen asti. Mukavan sellainen yleisöystävällinen tapa kertoa pelin tapahtumat ja pysyy hyvin kärryillä aina, kun alkaa uudestaan pelaamaan. Mainitsin jo tuossa alussa tosiaan, että tämä on Nintendo 3DSn aikuisin peli. No, onko sitten kauhuttelu aikuista, mutta että ainakin yllättäen minäkin jopa olin vähän
en sano tiineessä tilassa, mutta en mä sitä ollut. Mä olin paniikinomaisessa tilassa. Klaustrofobinen tunnelma, erittäin jännittynyt tunnelma koko ajan siellä, kun mennään tiukoissa paikoissa aseen kanssa pystyssä. Totta kai enemmän sellaisia action-painotteisia kohtauksia on välillä, jolloin joutuu ampumaan urakalla, mutta mä tykkäsin enemmän niistä vaiheista, jolloin pitää suunnistaa autioilla käytävillä ja pelätä sitä, mitä nurkan takaa tulee. Vihollistahan ei ole mitään helppoja voitettavia, useimmat niistä vaatii useita kuteja, ja sen lisäksi sun pitäisi vielä ottaa niistä vähän tietoa. Sulla on myös mukana sellainen skanneri, jolla pystyt ottamaan näytteitä heistä. Ja joskus jopa ruumiille sieltä löytyy mukavia esineitä, joita voit sitten käyttää tarinan edetessä. Esineet on muun muassa ruumiisseliä, luoteja, mitä kaikkia ihmisiä sieltä löytyykään. Haima, perna, munuaiset, maksa. Kanan maksa erittäin hyvää, saa halvalla kauppahallista. Säikätykset tosiaan toimii. Luodit hupenee, kun tulee paniikki. Eli tässä pitää olla sellainen kylmäpäinen, kun sä sitten menet tätä peliä eteenpäin. Totta kai mulle kävi se aika monta kertaa, että niin, kun tulee se säikytyselementti, että sun eteen pompsahtaa jostain mutkan takaa tuuletuskanavasta, ties mistä, tällainen öttiäinen, niin sä rupeat paniikissa ampumaan vaikka kuinka paljon, mutta hei, tätä ei käy. Luoteja on vähän, niitä pitää etsiä, että jos sä haluat pitää tuota aseessa aina toiminta valmiina. Sen lisäksi löydät myös maastosta upgradeauspaketteja, jolla sä pystyt vähän parantamaan sun aseiden ominaisuuksia. Tää oli ilmeisesti joku uusi juttu, mitä ei aiemmin Resident Evil-peleissä ollut. Luin sen verran netistä, että tämän tiesin, että en ihan ole tässä nyt nyyppäsenä kertomassa teille tästä pelistä. En tosiaan osaa sanoa, miten hyvin tästä nivoutuu seuraavan osan tapahtumiin. Kuten sanoin, Resident Evil 4 ja 5 väliin tämä sijoittuu, mutta niin toimi erittäin hyvin pelkästään tällaisena soolopakettina tälle kuluttajalle. Tunnelma on se sana, mikä tulee ekana mieleen, kun mä puhun tästä pelistä. Äänimaailma hoidettu erittäin esimerkillisesti. Musiikki on hienoa. Peli näyttää myös erittäin hyvältä. Mä en löytynyt vahvistusta sille, mutta ilmeisesti tää on ensimmäinen Nintendo 3DS-peli, joka joutuu käyttämään sellaista 4GB 3DS-pelikasettikorttia, koska tää peli on niin kookas, sen uskoo hyvin. Tää peli on nätin näköinen ja voittaa ulkonäöksellisesti aika monet 3DS:lle julkaistut pelit. 3DS-efekti on hienovarainen. En sanoisi, että mitenkään mieleen jäävä kuitenkaan. Mä pelasin sekä 3D-slideri ihan alhaalla kuin myös sitä ihan ylhäällä asti. Ja en kokenut ihan hirveästi menettäväni tällä kertaa. Mutta kieltämättä jälleen kerran itse sama kuin tuossa Resident Evil Mercenaries, kun se oli, kun me aiemmin arvosteltiin, kenties, niin siinä oli just nämä kapeat käytävät, joista tämä 3DS tuli erittäin hyvin esiin, 3DS, 3D-ominaisuus, ja samahan on tässä myös kapeat kuilut ja hyttimeiningit on omiaan näyttämään hyviä syvyyseroja 3-ulottuisuudessa. Pelihän on tuttuun tyyliin sellaista third person näkökulmaa. Tähdetessä totta kai menee FPS-näkökulmaksi meininki. Muistan kuulleeni, että niin ainakaan jossain vitosesta ainakin niin kuin pystyt vaan seisahtumaan, jos sä tähtäilet. Mutta niin tässä kyllä pystyy liikkumaan, vaikka sä tähtäisit koko ajan, mikä oli ihan mukava juttu, koska niin mukavaa sellaista valmiustilassa aina, kun tietää, että niitä täyttäisiä tulee, kun sä oot kerran kuollut ja menet uudestaan samaan paikkaan. Siitä ei mitään pahaa sanottavaa. Enemmän tällaista meningistä tykkään kuin pelkästä FPS-menosta yleensäkin. Tätä pelatessa haluaa käyttää paljon aikaa ja valitettavasti me joudun aika lailla kiirehtimään tämän kanssa, että me ehdittäisiin tämä kuvata ja saamaan jakso julki ajoissa. Tämä ei ole kiireisimmäisen peli. Totta kai sä voit vaan rynniä, mutta sä et pärjää sille oikein hyvin pelatessa, vaan sun kannattaa käyttää aikaa ja miettiä vähän näitä juttuja. Sä pääset pidemmältä tässä pelistä, kun sä pakitat, kun sä menet vaan kunnolla eteenpäin. Jos sä näet vihollisia, lähde rennosti taaksepäin menemään ja käytä aikaa tähtäille. Käytä sun kiikaritähtäintä. Ja sitten, tai sitten, jos sä oot paniikissa, niin odota tuolla lähelle ja lasota sillä shotgunilla niin, että veri lentää ihanasti ja värjäät seinät punaiseksi. Tällainen ihana vaintojen maailma on Resident Evil, mutta käyttäkää aivoja, kun tätä pelaatte. Silloin saatte enemmän tästä ehdottomasti enemmän irti. ADHD-pelit ei ole tämän pelaajan mieleen, ja sen takia Resident Evil Revelationsin paniikinmainen, pelottava, klaustrofobinen, kauhumainen
mutta rauhallinen tunnelma oli erittäin omiaan viemään mukanaan tähän pelin maailmaan. Mikä sitten muu vie pelin maailmaan? No, tällä kertaa ohjaus. Joten päästään vähän tähän toiseen osioon. Eli samaan aikaan, kun Resident Evil Revelations ilmestyy, tulee markkinoille myös tämä Pro-tattiohjain lisäosa. Totta kai, kaikkihan sen tietää, kaikki sen sanoo ääneen. Eihän tämä nyt näin maailman kaunein juttu ole. Mutta niin usein se rumin lapsi, se on ystävällisin. Ja Pro-analogi-tatti lisäohjain, onhan se virallisen nimen, on erittäin mukava kädessä ja toimii erittäin hyvin. Peli automaattisesti tunnistaa tämän laitteen ja muuttaa ohjaustyyliksi D-mallisen ohjauksen. Ja se onkin yksi erityisen suuren kiitoksen saava asia multa. Se tekee pelaamisesta erittäin nautinnollista, jopa yksinkertaista. Joku voisi sanoa, että tämä on käsikonsoli tyhmennyslaite, mutta ehkä se on sitä, mutta mulle se oli erittäin nauttavaa. Pelatessa hyvin moni toiminnoista tapahtuu liipasimilla täällä. Puukotusta granaattia tästä toisesta uudesta olkanäppäimestä. Ja totta kai tuttuun tyyliin analogitateilla ohjataan juuri niin kuin FPS-peleissä tai muissa tällaisissa peleissä tehdään. Eli oikea tatti hoitaa kameraa ja vasemmalla liikutaan edestakas. Välillä vähän joutuu naputtelee YXPA-nappeja. Aasta muun muassa käyttää energiaa, käy yrittäjää itteensä, ja että energiat palautuu. Ja sitten joutuu vähän tuota alaruudusta naputtelemaan, koska siellä on karttaa ja muita jänniä valikkoja, joista voi katsella juttuja. Tämä se hyvin vähän aikaa sitten kuitenkin kesti tottua tähän laitteeseen, ja mä oon erittäin tyytyväinen tähän. Mä en ole ehtinyt tosiaan testaamaan, kun sain tämän perjantaina ja tänään on maanantai, niin en ole pahemmin ehtinyt testaamaan näitä muiden pelien kanssa, joissa voisi olla tämä tuki, mutta hei, nyt mulla on ainakin tämä laite, joka poistaa tämän mun vasenkätisen vammaisuuden ja pystyn pelaamaan tulevaakin Ikarusta kunnolla sitten tämän avulla. Totta kai tämä on vaan välivaihe ja tämä antaa näyttää suuntaa sille, miltä 3DSn toinen malli, joka varmasti on tulossa jossain vaiheessa, tulee näyttämään. Mutta tällä hetkellä tämä tällainen hätäkeino toimii perhanan hyvin. Mä en osaa sanoa sitten pahaa asiaa. Suosittelen ehdottomasti hankkimaan tämän, se ei ole pahan hintainen. Ja muun muassa varmaan se Resident Evil Mercenaries, itse kun mä en muista sen nimeä virallisesti, niin paranee, kun tällä sitä sitten pääsee pelaamaan. Sen verran vaan pystyn näyttämään, että niin 3DS:ään tosiaan tähän napsautetaan päälle vaan. Siinä ei ole mitään erikoisia pidikkeitä. Ja tuossa on niin, en tiedä millä taianomaisella jutulla he sitten tunnistaa, milloin se on tässä kiinni, mutta niin se vaan tekee. Laite syö yhden pienen sormipariston, eli AAA-pariston. Ja uskoisin, että aika pitkään sillä pystyy sitten pelaamaan yhden patterin voimalla. Eli ei ole mitenkään monimutkainen juttu, helppo käyttää, tuntuu mukavalle, ei ehkä näytä niin kauniille, mutta ruma on kaunista, sanot, ja minua paleltaa. Tämän pienen hardware-esittelyn jälkeen ja pelin kehunan jälkeen on aika iskeä ruutuun pelipoika-ranking. Taas oli vaikeuksia sijoittaa pelejä ja musta tuntuu, että meillä on jossain vaiheessa taas kärkipäätä vähän muuttelemaan, koska mä laitoin sen nyt sinne Mario Kartin alapuolelle siellä 6 tämän Resident Evil Revelations pelin. Ja tavallaan on se hyvä sijoitus. Mä oon kuitenkin arvostellut aika monta peliä pelipojassa ja ei se ole missään nimessä häpeä tämä sijoitus, mutta tavallaan mä olisin ehkä halunnut antaa sille korkeammankin sijoituksen, jota mun pitää syventyä nyt taas tähän listaan ja miettiä, mitä mä teen sen kanssa. Mutta voin taas järkeen sanoa, että niin top 10 pelit kaikki on loistavia ja mikä tahansa niistä kelpaa teidän 3DS-pelikirjastoon. Joten jos haluatte ostoehdotuksia, niin poimikaa siitä mieleisenne ja minkää käyttämään arvokkaat kolikkon pelikaupan tiskillä. Näin. Se oli nytten pelipoika tällä kertaa. Se oli Resident Evil Revelations, se oli Pro-analogi tattiohjaaja, lisähärpäke, arvio tai arvostelu, ihan miksi niitä haluaa kutsua. Mä palaan taas niin pian kuin mahdollista. Ei vielä ollut tietoa muuten pelipoika kapista Mario Kartissa. No mä kerron siitä kyllä heti, kun se on ajankohtaista. Mun pitää kysyä vielä vähän yksityistietoja siitä, että miten tämä homma pitää hoitaa, mutta että niin
ajan kanssa ihmiset. Voisin varmaan testata jossain vaiheessa. Jos mä haluan testaa, hei muuten, joo, tähän loppuun näin ihan tuli vaan päähän, että jos mä haluan testata sitä teidän kanssa, niin mä heitän teille letterboxissa mailia, että pitäkää silmällä, että niin mä ehdotan siellä varmaan jotain päivämäärää, niin katsotaan vähän, miten pystytään vetelemään rallia siellä ja miltä se tuntuu. Niin mä oon tehnyt yhteydessä letterboxilla ja kiitän muuten myös kaikista letterbox-kirjeistä, joita mä oon saanut, niitä on tullut aika runsaasti. Vastailen niihin kyllä heti, kun saan sellaisen hetken, että pystyn rauhassa paneutumaan ja kertomaan teille asioita, joita te haluatte tietää. Lisäilen myös niitä ystäväkoodeja, jos niitä haluaa laitella. Mun ystäväkoodin löytää vanhoista jaksoista tai kirjoitan sen myöhemmin tonne alas. Bla bla bla. Se oli pelipöikä tällä kertaa. Kurkkua kuivaa. Ruvetaan kuvaamaan gameria tässä ja mä palaan jonkun toisen kolmediastittelin kanssa ruutuun, kun aika on oikea. Muistakaa äänestää presidenttivaalien toisella kierroksella. Se on tärkeää. Palataan ensi kerralla.